Hei ja tervetuloa tähän webinaariin otsikolla Toimitusjohtaja oivalla hitaan kasvun piilosyyt. Tuntuuko siltä, että jotain pitää yrityksessä tehdä, että näin ei voi jatkaa, että pitää löytää uusi tie? Asiaa on luultavasti jo kauan pohdittu, keskusteltu ja yritetty ratkaista ongelmaa, mutta silti gäppi nykytilan ja tavoitetilan välillä on olemassa. Tietenkin olisi tosi hienoa tietää, mistä kenkä puristaa, mitä muutettava. Webinaarin tavoite on pohtia hitaan kasvun piilosyitä. Voiko löytää uusia mahdollisuuksia, jos katsontaa vähän laajentaa? Kaikki ollaan omien uskomustemme vankeja. Ne on syntynyt vuosien varrella oman menestyksemme kautta. Se on vähän niin kuin vesi valuu hiekan läpi. Mitä kauemmin se valuu, sen syvemmäksi tulee se uoma, joka loppujen lopuksi muodostuu syväksi uskomusrotkoksi Grand Canyoniksi. Sen pohjalla seiste olen muuten seissyt. On aika varma siitä, että tonne on mentävä, kun takaisin ei haluta. Seinää on kilometri molemmilla puolilla. Mutta mitä jos nousisimme korkeammalle, näkisimmekö mahdollisuuksia? Miten voisimme poistaa silmälaput ja saada yritykseen uutta ajatuskorkeutta kasvun kiihdyttämiseksi? Webinaari on tehty sinulle toimitusjohtaja, joka pohdit kasvun kiihdyttämistä. Webinaari jakautuu kahteen osaan. Ensimmäisessä käsittelen kasvun keskeisiä esteitä. Ja toisessa osassa, jos sulle sopii, kerron, miten voimme auttaa sua ajatusten työstössä. En myy tässä webinaarissa mitään, vaan ehdotan ainoastaan yhtä tunnin sparrauskeskustelua sitoumuksetta ajatuksena, että aina oppii. Voit sitten jatkaa omin nokkinees tai sitten pyytää meitä apua haluamasi tavalla ihan tarpeesi mukaan. Kun olet puukannut sparrauskokouksen alla olevasta linkistä, lähetän sulle webinaarin slaidit. Niin, jos ei vielä olla tutustuttu, olen Markus Westerlund, olen auttanut yrityksiä löytämään kasvua ja kannattavuutta yli 25 vuotta strategiatyön kautta. Tällä hetkellä mulla on 110 strategiaprosessi meneillään ja partnerini ovat fasilitoineet yli 100 prosessia lisää. Toteutusprojekteja on sitten ollut myös suuri määrä. Jokainen prosessi on ainutlaatuinen. Kaikki ovat luoneet oppeja, mitä kannattaa tehdä ja mikä ei toimi. Erityisesti on ollut hauska huomata, kuinka ihmiset on innostunut, kun kiperien kysymysten avulla he ovat kyenneet löytämään syyn, mistä homma kiikastaa juuri heidän tapauksessaan. Kun näitä prosesseja tekee useamman, syntyy väistämättä käsitys, mitä kannattaa tutkia ja mitä ei. Nyt kerron sulle muutaman keskeisen jutun, mitä ollaan opittu, mikä se uusi mahdollisuus voi olla, joka aukaisee solmun. Yritys on elävä orgaaninen olio ja siksi on aina olemassa kipupisteitä, jotka oireilee. Tyypillinen oire voi olla hidas kasvu. Toimitusjohtaja näkee tietenkin oireen ja ymmärtää yrityksen haasteen. Oire voi esimerkiksi olla, että myynti ei vedä. Ja siihen on tietenkin olemassa syy. Johdolle syntyy käsitys, mitä pitää tehdä, eli esimerkiksi pitää aktivoida myyntiä lisää, tehdä enemmän asiakastapaamisia, hyödyntää CRM:ää. Mutta jostain syystä tämä käsitys ei kuitenkaan aina poista oiretta. Se lääke ei tepsi ja jäädään luuppiin. Pinnan alla voi nimittäin olla piilosyy, jota johto ei välttämättä näe selvästi tai ei vaan vielä ole pystynyt työstämään. Kyse voi olla tarjoamasta. Se ei kerta kaikkiaan ole kilpailukykyinen, kilpailijalla on parempi. Hinnan alentaminenkaan ei ole aina mahdollista tai se ei jopa auta. Tai sitten voi olla kysymys siitä, ettei osata kuunnella asiakasta hänen aitoja tarpeitaan, vaan myydään tuoteominaisuuksia, tehdään tuoteoksennus, joka ei kumminkaan suoraan osu asiakkaan ydintarpeeseen. Asiakkaan tarpeet on voinut muuttua. Kun piilosyy selviää, voidaan tehdä täsmätoimenpiteitä. Vasta piilosyyn ymmärtäminen ja oikean ratkaisun toteuttaminen poistaa oireen. Vähän niin kuin lääkärikäynnillä, potilaalla on oire ja hänellä voi olla käsitys, mitä hän tarvitsee.
Mutta hyvä lääkäri on osaava ja kokenut, hän on toista mieltä ja antaa juuri oikean lääkekuurin pitkän kokemuksensa pohjalta. Pinnan alla oli piilosyy ja nyt potilas sai oikean hoidon. No, mikä sitten juuri teidän yrityksen piilosyy on? Varmaan sulle on jo tullut mieleen ajatuksia. Oma kokemukseni on, että syyn takana on usein vielä toinen syy, jonka takana vielä kolmas. Vasta kun löytää piilossa olevan juurisyyn, sitten alkaa ratkaisu löytymään. Ei ihan helppo homma. Ja vielä kun pitää saada koko oma porukka mukaan löyttöretkeen. Uusi mahdollisuus parantaa tilannetta on tietenkin piilosyyn tunnistaminen ja sitten korjaavan suunnitelman teko. Ikävä kyllä, useimmat piilosyiden korjaavat toimenpiteet ei ole ihan nopeasti toteutettavissa, vaan niiden toteuttaminen vaatii määrätietoisuutta, sitkeyttä ja etenkin aikaa. Käytännössä toi tarkoittaa, että kyse on strategiasta, strategian päivittämisestä. Sana strategia on monessa yhteydessä saanut huonon kajun. Toiset uskoo, että se on vain kevyttä yläpilveä herrojen huoveita. Mutta eihän niin tarvitse olla. Strategia voi olla ihan konkreettinen suunnitelma, jossa vain päätetään, mihin fokusoidaan ja mitä tehdään missä järjestyksessä. Kun koko porukka on mukana ton suunnitelman kirkastamisessa, se antaa paljon energiaa ja sen kautta kasvua ja kannattavuutta. Tilanne voi olla myös se, että ollaan investoitu esimerkiksi tuotantolaitokseen, otettu lainaa ja pankkien kovenantit rajaa, mitä voidaan tehdä. Eli pöytä ei aina ole tyhjä, vaan pitää tehdä korjaavat toimenpiteet mahdollisuuksien rajoissa. Tärkeää on myös huomioida kulttuuri. Voi olla, että strategiaa ei seurata. Kysymys kuuluu silloin, onko se silloin edes hyvä sille organisaatiolle. Minkälaista olisi, jos olisit 6 kuukauden päästä saanut käännytettyä kasvun nousuun? Miltä se tuntuisi, jos oltaisi ihan eri käyrällä? Arvokasta olisi ymmärtää piilosyy ja löytää oikeat lääkkeet siihen muutokseen. Kerron seuraavaksi 3 keissiä. Gravicon on IT-yritys, joka tekee uusimpia tietomallipalveluita rakennusalalle. Toimitusjohtaja Pauli Antonen toteaa, että vaikka heillä oli selkeä kuva, mitä halutaan, tuntui haasteelliselta kiteyttää strategia itse. Organisaatiossa oltiin liian eri mieltä. Kauan oli keskusteltu ja yritetty, mutta gäppi tavoitetilaan ei ollut hävinnyt. Piilosyyksi osoittautui se, että talon sisällä ei ollut osaamista hyödyntää täysmittaisesti kaikkea henkilökunnan asiantuntijuutta strategisessa pohdinnassa ja sen kautta löytää yhteinen näkemys. Kun hallituksen linjaukset kirkastettiin ja niiden sisällä yhdessä pohdittiin jatkoa, saatiin uusi tie kiteytettyä. Samuli Eskola johtaa yli 100 miljoonan RTK-palveluita. Samuli on saanut aikaa suuren muutoksen 50 vuotta vanhaan firmaa monen piilosyyn työstämisellä. Todettiin, että firma on varsin perinteinen, valmistelutyö vie liian paljon aikaa, haluttiin lisää vauhtia ja ottaa isompia askeleita. Luotiin laajalla porukalla uusi strategia, sille uusi organisaatio ja koko johtamisjärjestelmä uusittiin. Asetettiin päämäärä ja sille selvät välitulokset. Samuli toteaa, ajattelumallit ovat muuttuneet paljon. Pystymme nyt reaaliaikaisesti hyödyntämään tietoa johtamisessa. Ollaan menty paljon eteenpäin. Niklas Head perusti Rovion ja sai lopulta luotua Roviosta ja Angry Birdsista maailmanlaajuisen menestyksen. Niklas toteaa, jos et pysty kiteyttämään strategiaa, niin miten pystyt jalkauttamaan sen, jos jokaisen ihmisen sisällä se tarina elää erilaisena? Että saa strategian kiteytettyä yhdelle sivulle on ensinnäkin tosi vaikeaa ja siihen liittyy tosi paljon duunia, mutta jos sen saa aikaiseksi, vision pääseminen muuttuu yhtäkkiä paljon konkreettisemmaksi. Miten sitten toimia piilosyiden kanssa? Tässä 3 keskeistä uskomusta, jotka helposti pysäyttää piilosyiden työstön. Sun kannattaa haastaa näitä hyvin tavallisia avainuskomuksia.
Ensimmäinen haastettava avainuskomus on käsitys siitä, että meillä on hyvä strategia. Näin voi tietenkin olla, mutta jos näin on, silloin tärkeimmät mittarit eli kasvu ja kannattavuus ovat halutulla tasolla. Jos näin ei ole, ei strategia olekaan hyvä. Eräs kokenut hallituskonkari kiteytti: hyvä strategia, asiakkaat ostaa. Huono strategia, asiakkaat ei osta. Onko syy siihen, että yritys ei lennä riittävän hyvin, se, että strategian fokus ei korjaa piilosyitä? Onko piilossa oleva syy se, joka estää kasvun? Emme vain ole sitä nähneet selvästi tai emme ole halunneet työstää sitä jostain syystä. Vai onko meillä mielestämme hyvä strategia, mutta se ei implementoidu? Mutta onko strategia siinä tapauksessa hyvä, jos ei uppoa yrityksen kulttuuriin? Mitä mieltä olet? Toinen rajoittava uskomus on, että johdon päässä on uskomus, että hoidetaan vielä nämä tulipalot, kyllä sitten pärjätään vielä vähän aikaa tällä tavalla. Kyllä tilanne kohta muuttuu. Entä jos ei muutu? Vanha tarina on se, että onko niin kiire, ettei ehdi hypätä fillarin päälle. Fakta on kuitenkin, aikaa on aina yhtä paljon. Kyse on vain, miten sitä käytetään, miten ajankäyttöä johdetaan. On koulukunta, joka väittää, että kaikki ongelmat ovat johtamisen ongelmia. Puuttuuko meiltä fokus? Ollaanko oivallettu oikein markkinan muutos? Kolmas haastettava aivan uskomus on, että porukalla on kiire. Meillä on kädet täynnä töitä. No, totta kai on kädet täynnä töitä. Se tilanne ei muutu koskaan, koska olisihan se nyt huonoa johtamista, jos porukka odottaisi aggressiivisesti työtä, asiakassoittoja, ilman 100% tekemisen kuormaa. Tässä yhden asiantuntijaorganisaation keissi. Koska numerot ei ollut hyviä, oli vaan pakko myöntää, että meidän tapa toimia eli strategia ei ollut hyvä. Johdolla oli kyllä hieno haave, minne mennä ja miten markkina kehittyy, mutta jostain syystä ei saatu asiakkaita laajasti mukaan matkalle. Oltiin myös tilanteessa, että oli pakko myöntää, että näin ei pärjätä enää. Tähän tarvittiin hallituksen puheenjohtajan jyrähtäminen. Ymmärrettiin, että yrityksellä on valtava markkinapotentiaali edessä ja huikea mahdollinen valuaation nosto. Mutta gäppi ei sulkeudu, jos emme saa ihmisiä muuttamaan ajattelutapojaan ja toimintaan. Oltiin monta vuotta yritetty ja oli aika toimia. Kaikilla oli kädet täynnä töitä. Haluttiin kuitenkin investoida ongelmaan ja päätettiin tehdä hyvin tiivis uudenlainen prosessi, joka ei vie paljon aikaa operatiiviselta työltä. Hämmästyttävä oma kokemukseni on, että henkilöstö ei yleensä valita, jos ajatellaan strategiaa yhdessä ja että se vie vähän aikaa. Päinvastoin, he ovat hyvinkin kiinnostuneita ja pystyvät löytämään ajan omia tekemisiään järjestämällä. Jotkut asiakaspalaverit menivät tietenkin kokousten päälle ja silloin joku jäi pois. Mutta koska kokouksen koko pohdinta oli dokumentoitu digitaululle, pystyi myös jälkeenpäin lukemaan pohteita ja niiden priorisointia. Kokousaika strategian kiteytykseen meni henkilöstöltä kaikkiaan 12 tuntia lyhyissä kokouksissa, siis alle 2 päivää. Ja strategiasta tuli tosi hyvä ja innostava. Mutta täytyy myöntää, että hieman enemmän aikaa olisi kyllä voitu käyttää jälkeenpäin ajateltuna. Haastetaan näitä 3 avainuskomusta muutamalla kysymyksellä. Aloitetaan uskomuksesta, strategiamme on hyvä. Hyvä strategia antaa hyvät luvut. Kysymys: vahvistaako teidän strategia kilpailuetua? Mielellään tuohon tietenkin vastaa kyllä, mutta onko se aidosti totta? Kilpailuetu on erittäin haastava asia luoda ja ylläpitää. Se on se konkreettinen juju, joka erottaa teidät kilpailijasta ja nimenomaan asiakkaan silmissä. Loistava strategia rakentaa systemaattisesti kilpailuetua, jujua. Mitä mieltä olet? Onko teillä kilpailuetu?
Ja jos on, miten se näkyy käytännössä? Haastavia kysymyksiä. Hyvin monessa yrityksessä strategia on hyvän näköinen PowerPoint-tiedosto, mutta joka sitten nopeasti jää taustalle. Sitä ei edes muisteta. Kun kysyy johtoryhmäläisiltä, mikä strategia on, tulee helposti erilaisia vastauksia henkilöstöstä puhumattakaan. Eihän sellainen strategia voi toteutua. Silloin organisaatio jatkaa operatiivisella flowlla, jossa korjataan prosessien risaisia kohtia. Jos peität teidän strategiasivun logon, voisiko se kelvata mille yritykselle vaan? Sopisiko painopisteet kenelle tahansa, kuten esimerkiksi sitoutunut henkilöstö, tyytyväiset asiakkaat, kestävä kehitys tai kannattava kasvu? Jos sopii kelle vaan, teillä on niin sanottu hygieniastrategia, itsestäänselvyys. Silloin strategia on arkipäivän toiminnan parantamista, ei käytännössä ohjaa muuta kuin tulipalojen sammuttamiseen. Häntä heiluttaa koiraa. Silloin ei ole ajateltu yrityksen kilpailuedun vahvistamista, erottautumista ja missä halutaan olla muutaman vuoden kuluttua. Piilosyy on peitossa. Kysymys 2. Toteutammeko strategiaa tehokkaasti? Mitä mieltä johtoryhmäsi on? Mitä mieltä henkilöstö? Mitä mieltä olet itse? Jos teillä on hygieniastrategia, siihen on varsin helppo vastata kyllä. Mutta jos on kunnianhimoisempi kilpailuetua parantava strategia, vastaus voi olla kieltävä. Seuraatteko systemaattisesti edistystä? Millä mittarilla? Strategian toteuttaminen on asia, joka tökkii hyvin monessa organisaatiossa. Kysymys. Näkyykö strategia konkretiassa? Niin kauan kuin jää gäppi strategian ja konkretiaan välille, ei strategia kuitenkaan toteudu ja silloin se ei ole hyvä. Hyvä strategia muistetaan ja se ei tunnu kevyeltä yläpilveltä. Oletko kuullut seuraavanlaisia kommentteja? Meidän ihmiset on niin konkreettisia, ei heitä kiinnosta strategiat. Duunareita ei kiinnosta herrojen huoveet. Mutta onko näin oikeasti? Strategia on suunnitelma, miten palkanmaksokyky jatkuu. Uskois sellaisen kiinnostavan ketä vaan. Varsinkin kun saa miettiä, miten oma työpaikka säilyy ja miten juuri meidän tiimi voi auttaa asiakkaita. Ihmisten auttaminen on mielekästä. Onko teidän strategiassa sekä ajatuskorkeutta että konkretiaa? Se on kiperä avainkysymys. No niin, miltä tämä webinaari on sinusta tuntunut tähän asti? Oletko saanut jonkun hyödyllisen ajatuksen tai oivalluksen? Jos sulle sopii, niin nyt jatkaisin kertomalla, miten voimme auttaa sua henkkoht sparraamalla näissä keskeisissä kasvun esteissä. Tässä ensin muutama sana Erdigosta ja partnereistamme. Tässä näet partnerimme Staffan, Oskar, Markus, Erkki ja Veli-Matti. Yhdessä meillä on 150 vuotta liiketoiminnan johtamiskokemusta. Ollaan kiteytetty metodimme sanoihin strategia tulille. Se kertoo, että strategia on matka, jossa saa hyödyn vasta, kun olet sekä löytänyt kilpailuedun synnyttävän ajatuskorkeuden, kutsumme sitä jujuksi, että pystynyt toteuttamaan sen. Erdigo on perustettu 2007 ja olemme jo fasilitoineet yli 200 strategiaprosessia. Autamme asiakkaitamme haastamaan nykyajattelua, löytämään voittavan suunnan ja toteuttamaan sen tehokkaasti ja innostavasti. Kun löydät uutta ajattelua, uusia mahdollisuuksia, osallistat porukan ja yksinkertaistat, saat strategian tulille. Ollaan superinnostuneita digifasilitoinnista ja tekoälyyn ollaan satsattu paljon jo 2 kuukautta ennen ChatGPT:n tulemista marraskuun vikana päivänä 2022. Aivan mahtava väline kilpailuedun löytämiseksi. Haastetaan hetki myös tätä ryhtymisen kynnystä, että pärjätään vielä vähän aikaa näin.
Olen tähän kerännyt partnereiltani vuosien kokemuksen, esimerkiksi minkälaisilla kysymyksillä voidaan vanhentuneita uskomuksia haastaa ja paljastaa. Näitä voisimme sparrailla. Laput silmillä eteneminen on kaikkein vaarallisinta. Kiperä kysymys. Olemmeko ymmärtäneet markkinan oikein? Jos markkinan logiikka on muuttumassa tai jopa murtumassa, ensimmäiset signaalit siitä voivat olla heikkoja ja välttämättä siihen ei reagoi ajoissa. Onko uudenlaista kilpailua syntymässä? Ovatko asiakkaat alkaneet käyttäytymään uudella tavalla? Ollaanko toistuvasti hävitty kauppoja? Onko syntynyt uutta, mullistavaa teknologiaa, joka mahdollistaa asiakkaille uuden tehokkaamman tavan toimia? Mitä edelläkävijä asiakkaat sanoo? Voiko joku digitaalisesti tulla meidän ja asiakkaan väliin? Nämä on kysymyksiä, joita kannattaa kysyä itseltään. Pitää olla aistit herkkänä ja reagoitava riittävän nopeasti. Monihan miettii strategiaa kerran vuodessa, mutta onko se liian hidas tahti nykymenossa? Pitäisikö tehdä lyhyitä tsekkejä useammin? Tärkeintä on, ettei jäädä kiinni vanhoihin ajatusmalleihin. Kysymys. Onko hitaan kasvun poistaminen prioriteetti? On olemassa ikuinen taistelu kiireellisen ja tärkeän välillä. Kiireellinen voittaa helposti, mutta kuitenkin taitava yritys osaa balansoida ja toteuttaa molempia. Eräs viisas kokenut yritysjohtaja totesi, kysymys on delikaatista balanssista lyhyen ja pidemmän aikavälin välillä. Kumpaakaan ei kannata unohtaa. Kolmas hyvä kysymys on, poistuuko ongelma ajan myötä? Jos uskomme, että homma hoituu odottamalla, niin sittenhän on kaikki hyvin. Tällainen voisi olla esimerkiksi komponenttien toimitusongelma, joka poistunee kohta. Mutta jos on olemassa riski, että jotain on markkinalla tapahtunut, joka estää kasvun jatkossakin, siihen kannattaa tietenkin reagoida ajoissa. Moni menestynyt yritysjohtaja sanoo, että ainoa asia, jota katuvat, on, etteivät tehneet liikettä aikaisemmin. Mitä muut sitten ajattelee, jos ehdotat hitaan kasvun piilosyyden pohdintaa? Mitä hallituksen puheenjohtaja sanoo, mitä johtoryhmä, mitä henkilöstö? Katsotaan, minkälaisilla kysymyksillä kiirettä voi haastaa. Peruskysymys hallitukselle on se, että panostammeko oikeisiin asioihin. Se pitää koko ajan olla pöydällä ja hallituksen oltava hereillä. Jos huomataan, että kasvua ei vaan tahdo syntyä näillä konsteilla, pitää miettiä toisia. Hallitus on kyllä mielissään, jos nostat asian pöydälle ja haluat haastaa nykytapaa. Vaikka olisi iso IHT-hanke meneillään, Erppi, voi olla, että se ei tätä kasvun ongelmaa ratkaise. Voi olla enemmän kustannushanke. Kaikilla on ja tulee olemaan kiire. Lisäksi, jos ei ihmisellä olisi paljon tekemistä, se olisi huonoa johtamista. Totta kai pitää olla paljon tekemistä. Mutta jos kohdistamme sen vielä parempiin kohtiin, se on kaikille iloksi. Hallituksen tulee antaa linjaukset strategialle. Ja operatiivisen johdon vastuu on linjan sisällä pohtia, mikä on paras tapa edetä. Eli mikä strategian pitää olla linjausten sisällä. Hallituksen vastuulla on varmistaa, että yrityksellä on voittava strategia ja että omistaja-arvo nousee. Kun ehdotat aloitteellisesti tarkistusta, teet juuri sitä hyvää työtä, mitä sulta odotetaan. Pyydät hallitusta kertaamaan, mitkä ovat linjaukset strategiatyölle tällä hetkellä. Näin kannustat omistajan arvon nostamiseen. Siitä ammattihallitus pitää. Hyvä kysymys on myös, näkeekö johtoryhmä muutostarpeen? Toimitusjohtajan työ on motivoida johtoryhmä hienoon suoritukseen.
Aina on helppo sanoa, että nyt ei ole oikea aika, koska on juuri tämä kiireellinen asia työn alla. Voi myös hyvin olla, että johtoryhmä näkee tarpeen pohtia piilosyitä, mutta jokin työmäärän itsepuolustusmekanismi sanoo, että vähän myöhemmin. Heillä on tietysti myös omat tiiminsä, joita heidän täytyy pystyä motivoimaan. Voi myös pohtia, mikä on piilosyy sille, jos johtoryhmä ei näe muutostarvetta, vaikka kasvu ei ole tyydyttävä. Voi olla vähän noloa myöntää, että tehtiin väärä arvio vähän aikaisemmin. Vai onko juttu niin, että asioita ei ole nostettu pöydälle, että on olemassa joku tabu? Onko piilosyy tabu? Tiedostetaan kyllä, mutta siitä ei voi puhua. Onko omistajatahto selkeä? Uskalluksen puutteen takana voi olla erilaisia piilosyitä. Jaammeko resurssimme liian moneen asiaan? Vai onko kysymys ihan vain väärinymmärryksistä? Muutostarpeen selvittäminen voi olla ratkaisevan tärkeä sekä johtoryhmälle että sinulle jatkoa ajatellen. Miten sitten henkilöstö? Näkeekö henkilöstö muutostarpeen? Jos ei näe, mitä se kertoo? Olen myös huomannut, että kiire on kovin suhteellinen asia. Mikä toiselle on kiire, on toiselle aivan löysä tahti. Kiire on suhteessa totuttuun. Entinen kollegani Timo oli 20 vuotta töissä Piilaaksossa. Kun palasi Suomeen, tapasi vanhoja työkavereitaan selvittääkseen, mikä meininki markkinalla. Kysyin sitten Timolta, mikä oli selvityksen tulos, mikä on ero Piilaakson ja Suomen markkinan välillä. Vastaus oli minusta järisyttävä. Ero on kiire. Suomessa on aina vuosi aikaa odottaa. Huhhuh. Millä me nostetaan tämä maa, kun muualla on vähän eri meininki? Kiireen taustalla voi olla monta syytä. Onko kulttuurissa vedetty resurssit kumminkin liian kireälle? Yritetäänkö kumminkin tehdä liikaa asioita? Puuttuuko fokus? Ei keskitytä keskeisiin kilpailuetuihin. Muutostarpeen näkeminen on edellytys. Jos ei tarvetta näe, vaikka kuinka joku yrittää motivoida, mitään ei tapahdu. Eturivin päälliköiden ymmärryksestä on paljon kiinni. Usein henkilöstö on valmiimpi muutokseen kuin päälliköt. Jos yrityksellä on suuret kasvumahdollisuudet, on kulttuuria vaan kehitettävä niin, että mahdollisuus voidaan kotiuttaa. Joskus on vain myönnettävä, että on aikaisemmin tehty väärä päätös. Oikeissa vastauksissa näihin kysymyksiin on voittavan pelin avaimet. Tuossa oli ajatuksia. Sinulle on varmaan syntynyt omia kysymyksiä. Siis jos sallii, tehotan sulle tunnin sparrauspalaveria ihan sitoumuksetta, jossa partnerini tai minä voimme jakaa kokemuksiamme. Siitä voimme taas kumpikin viisastua. Se on vähän niin kuin kunnon kanssa. Kun on nostanut kuntoa, voi kuitenkin aina nostaa kuntoa. Tässä muutamia ajatuksia sparrauskeskustelun aiheista. Ensimmäinen teema on tietenkin keskustelu hitaan kasvun piilosyistä. Tässä voimme ehkä antaa sulle uuden tuoreen näkökulman, jotain, jonka sitten voisit sanoittaa hallitukselle ja johtoryhmälle. Sanat ovat vieläkin maailman vahvimmat aseet. Oikeat sanat pysäyttää miettimään. Mielellään sparraisin sua myös teidän kilpailuedusta. Markku Vierola teki 4 vuoden tutkimusprojektin kilpailuedusta ja kirjoitti siitä kirjaan. 97% yrityksistä ei ole kilpailuetua. Mä oon alkanut kutsua tätä luulokilpailueduksi. Kun löydämme kilpailuedun muutamat timantit ja hioimme niitä strategian avulla, syntyy jotain merkittävää. Tuosta olisi hieno keskustella, lempiaiheeni. On aina mahtava keskustella prioriteeteista. Käytännössä yrityksillä on aina yksi valittu priorisointi, että tapa edetä työn alla, mutta onko vaihtoehtoja suurimpien asioiden priorisoinnille? Pureeko nykypriorisointi piilosyihin? Tuossa on yksi hyvä aihe sparrauskeskustelulle. Tämä 4. aihe on kiehtova. Paljonko rahapotentiaalia on piilosyiden poistamisessa? Mietitään näin.
pystyisimmekö piilosyyn poistamisella nostamaan liikevaihtoa 1%? Paljonko se on teillä? Lasken nopeasti. Jos liikevaihto on esimerkiksi 10 milliä, 1% on 100 000. Koska kiinteät on jo maksettuna, tämä menee suoraan tulokseen. Pystyttäisiinkö 2%? Paljonko se on? Entä 5 tai 10? Eli tällä ajatusmallilla haluan vain kysyä sulta, paljonko olisi järkevää investoida hitaan kasvun ongelmaan. Investointi täytyy tulla takaisin monen kertaisena. Piilosyyn poistamisessa on paljon rahaa. 5. aihe menussa voisi olla lyhyt keskustelu, miten motivoit hallituksen tai johtoryhmän. Tässä ajattelin, että jo jonkun hyvän lauseen tai kysymyksen sanoituksen löytäminen voi olla erittäin arvoa tuottava, ihan ratkaisevan tärkeä. Eli tuossa on esimerkiksi 5 aihetta, josta voisimme keskustella tai sitten ihan sun oman tarpeen mukaan. Tämmöinen webinaari tänään. Toivottavasti sait tästä ajateltavaa. Jos haluat pitää tunnin sparrauskokouksen hitaan kasvun piilosista, niin voit suoraan tehdä kalenterivarauksen partnerillemme tai minulle alla olevasta linkistä. Tai sitten voit lähettää mailin tai soittaa. Suuret kiitokset katsomisesta. Luodaan uutta kasvua Suomeen. Näkemiin.